Rässiä. Siitä en tiedä. Parikymmentä minuuttia on testejä vielä jäljellä. Nopeasti lyhyellä matikalla vielä on tulossa Jari Ilata, Markus Grönholm, Markku Alén sekä Tommi Mäkinen testaamaan omat autonsa se miltä rata tuntuu ja näyttää. Päivän lähdetään kaikki irti, kannustakaa omaa suosikkianne. Kilpailu starttaa noin kello 3 aikaa, joten tässä on hetkisen vielä tällaista jännityksen rakentelua ja muistakaa, että nimikirjoituksia voi kuskeilta käydä hakemassa.